Heippa hei, mukavaa iltaa kaikille. Mä tulin ihan pikaisesti näyttämään taas yhden rasvan, minkä mä oon tehnyt. Tää on tehty sen perusteella, että mitä eteerisiä öljyjä, mitkä tiedetään, että on tosi hyviä kasvojen iholle. Eli eteerisistä öljyistä, tää on tämän näköinen rasva. Niin tässä on Melrose eteerisöljyn sekoitusta 10 tippaa, sitten tässä on helikrysumia 7 tippaa, geraniumia 7 tippaa ja roman kamomillaa 6 tippaa. Sen lisäksi tässä on, näähän on myös hoitavia, tämä seavoi. Sitten on kookosöljy ja jojobaöljy. Ja tuosta seavoistahan on paljon kirjoituksia, että se on tosi todella hyvä. Sitten oli pakko, kun mä taas löysin tämän, vähän aikaa en ollut tätä tajunnut käyttääkään, niin tämä tämmöinen öljy kuin Loyalty. Ja tämä ei olekaan ihan mikä tahansa öljy, vaan tämä on semmoinen, minkä sä saat, kun sä oot 10 kuukautta kuukausiostajana, eli ER-tilaajana, niin sä saat tämän Loyalty-öljyn. Ja tähän mä voin sanoa, että tää on hyvä tuoksu. Tässä tulee jännästi jotenkin vähän pieni kukkaismainen tuoksu, mutta sitten tässä on myös kanelin tuoksu. Tää on aivan ihana. Aivan ihana. Tämmönen sitten, ja sitten tän piti mun näyttää. Mä oon saanut tän nyt mun ylälinjalta kiitokseksi enrollaamisesta. Ja mikä tämän nimi nyt oli? Onko se Lili? Mikä se oli? Tämä on mulle aivan vieras. Limitless. Limitless nimeltään. Ja tämä on semmoinen aika... Laitoin vähän aika sitten tähän ranteelle sitä. Olisikohan tässä jasmiinia ja semmoinen aika kukkaistuoksun tuntunen, niin kuin, kukkaistuoksu jonkunlainen. Joo, että mukavia jatkoiltoja sinne kaikille. Heippa!